Auringon pahteessa ja elohopean kivutessa jopa yli 39 asteen me lähdetään eteenpäin Luostarisaarelta. Karavan Summer Road Trip etenee tänä sunnuntaina etelämmäksi. Takana oli hyvin pian 402 kilometrin siivu ja edessä Saint-Jean-Angelyn historiallinen kaupunki. Perillä odotti matkaparkki, jossa sähkö sisältyi leiriintymismaksuun. Eli täydellinen helpotus helteiseen päivään, jotta sai ilmastoinnin huutamaan. Tämä kohde ei ole mikä tahansa pysähdyspaikka, vaan kaupunki, joka huokuu keskiaikaista viehätystä ja kätkee sisäänsä upean kuninkaallisen luostarin. Saint-Jean-Angelyn kuninkaallinen luostari perustettiin alun perin jo 800-luvulla säilyttämään Johannes Kastajan pyhäinjäännöksiä. Sen historia on ollut myrskyisä. Toistuvien tuhojen vuoksi rakennuksia on jälleen rakennettu 1300-, 1600- ja 1700-luvuilla. Vuodesta 1989 lähtien rakennuksissa on toiminut Euroopan kulttuurikeskus. Sunnuntai-ilta tarjosi meille pienen mysteerin täällä. Kun astelimme iltakävelylle, kaupunki oli aavemaisen hiljainen. Kadut olivat tyhjiä ja autiot kujat saivat meidät miettimään, missä kaikki paikalliset luuraavat. Mutta salaisuus paljastui nopeasti, kun saavuimme keskiaukiolle. Siellä kävi kuhina ja puheensorina, kun paikalliset olivat kerääntyneet nauttimaan sunnuntain päivällistä. Sinne päädyimme mekin. Ensimmäistä kertaa Ranskassa meille tuli kielimuuri vastaan. Mutta onneksi kolmas pöytään tullut tarjoilija ymmärsi jo meitä ja saimme vatsat täpötäyteen.
Huomenna matka jatkuu kohti legendaarista Sant Emilionia. Odotettavissa on tietysti maailmankuuluja viinitarhoja, keskiaikaista arkkitehtuuria ja ehkäpä lasillinen alueen parasta punaviiniä. Pysy kanavalla, sillä tunnelmia tästä Unescon maailmanperintökohteesta on luvassa seuraavalla videolla. Nähdään pian.